23 Hullumpi, Karja, 6 Blackpete, Lohja, 8 Juha-Pekka, Möhis Racingi ja 2 Vilkauden 2 Urko Racingi, Kimmo Oksanen. Ja kyllä se Oksanen sieltä jostain väylä keksii, mistä se kärkeen nousee. Pari kautta kokonaiskilpailu 2 peräkkäin. Ja tuolta kohtaa nähdään ensimmäisen kerran kuljettajat sitten pölyn seasta. Oksanen ykköspaikalla. Black Pete kakkosena. Juha-Pekka kolmas. Esa Mieskukko neljäsenä. Hullumpi on mennyt tärki. Siitä viimeiselle kierrokselle Kimmo Oksanen, Black Pete ja Juha-Pekka. Siitä toisesta semipaikasta, siitä otetaan kovaa vielä. Noin, siellä lentelee sitä ja tätä, mitä lienee. Ja kyllä se on nyt Juha-Pekka kakkospaikalla ja johonkin sitten humahti sinne. Black Pete. Saatettiinko hivenen auttaakin siinä ulosajossa, en tiedä. Mutta ruutulipulla ainakin Kimmo Oksanen, Juha-Pekka. Ja Marko Vainionmaa.